päivä mietin kuolemaa. Ja yksi toinenkin päivä. Kuolema on vähän semmonen asia, mikä mua on kiehtonut aina. Mä oon ihan nuoresta pojasta asti jotenkin pohtinut sitä, että mitä siellä sitten on. Mä en oo eläessäni koskaan nähnyt kuollutta ihmistä. En ainakaan muista, että olisin nähnyt. Mut mä oon kyllä nähnyt ihmisen, joka on näin lähellä kuolemaa. Se oli mun oma isä. Se sai sydänkohtauksen ja sinne paikalla hälytettiin ambulanssi ja sinne tuli ensihoitaja, joka sitten alkoi elvyttämään. Ja 8 minuutin elvyttämisen jälkeen se soitti sitten sairaalaan ja jutteli sinne sitten päällikön kanssa. Ja päällikkö sanoi, että laita pussiin ja tuo kasarmille, että se oli siinä. Se ensihoitaja sitten ajatteli, että no kokeillaan nyt vielä kerran. Se kokeili kerran ja sitten se ukko lähti siitä käyntiin taas. Se vietiin sitten Kuopio teho-osastolle. Kävin sitä siellä morjenstamassa veljen kanssa. Ja siinä kun se makas laitteessa täysin tiedottomassa tilassa, sitten juteltiin, hoitajat lähti sitten. Saatiin olla rauhassa siinä. Puhuttiin niitä näitä ja sitten kun oltiin siinä lähdössä, niin veli sitten sanoi isälle, että kyllä sä selviät, että sä oot sissi. Ja sitten me lähdettiin. No siitä meni vähän aikaa, menisikö joku viikko. En muista tarkkaan. Sieltä sitten soitettiin, että se kaveri on siirretty Jyväskylään, että se nousi tuosta pystyyn. Ja se on tällä hetkellä vähän psykoosissa, että se kuvittelee olevansa joku sissi jossain sodassa. Se jakeli siellä sitten hoitajalle vähän käskyjä, miten maastoidutaan. Ja nousi siitä sitten lopulta elävien kirjoihin. Siinä oli sitten aikaa vähän veistellä, että mitäs kaikkea siellä sitten näkyykään. Sitä mä en vielä paljasta. Mä haluan jättää sen vähän myöhemmäksi. Ihan vaan tälleen tiiserinä. Ja se kertoi mulle kaiken, mitä se näki ja koki. Ja se on ollut yksi asia, mikä on vaikuttanut siihen, miten mä näen kuoleman jälkeisen elämän. Toinen oli se, kun velipoika sitten joutui, siltä avattiin konepelti. Tehtiin avosydänleikkaus ja siinä oliko siinä joku 10% mahdollisuus kuolla. Velipoika sitten kanssa näki kaikenlaista mielenkiintoista siinä. Niistä ollaan juteltu paljon, sekin on vaikuttanut omaan näkemykseen aika paljon. Sitten on ihan omakohtaiset kokemukset, mitkä on vaikuttanut siihen erittäin paljon. Ja niistä mä kerron ehkä joskus myöhemmin. Mutta se, miten mä näen kuoleman, niin jos tästä pisteestä taaksepäin, tai oikeastaan siitä mun syntymästä taaksepäin katsotaan, niin siitä on ikuisuus taaksepäin ja sitten kun mä kuolen, niin siitä on ikuisuus eteenpäin. Jos ajatellaan, että maailma nyt tällä kertaa olisikin tämmöinen syklinen. Niin, mitähän mä olin sanomassa? Niin sitä, että tää ihmisen elämä täällä on oikeasti pieni hetki vain ikuisuudessa. Ja se loppu, mikä siellä sitten on, niin se on äärettömän suuri. Loputon.
Mutta loputonhan ei välttämättä tarkoita sitä, että se olisi vaan tyhjää, pimeää, mustaa. Voihan se olla jotain muutakin. Jotain, mitä me ei nähdä, koska se on tämän meidän maailman ulkopuolella. Mutta kuitenkin tämä meidän maailma on osa sitä. Se on vähän niin kuin jos sulla on 2 atomia tälleen näin. Ja ne on pallon muotoisia. Ja sitten 2 tässä näin. Niin siihen keskelle jää semmoinen tyhjä tila, missä ei mitään. Se on siellä. Ainakin tolleen niin kuin ajatuksen tasolla. Tuskin on fyysisesti. Tämä on mun mielestä just sitä metafyysistä ajattelua, että otetaan tietyllä tavalla tämä fyysinen maailma ja sitten muokataan se ajattelulla semmoiseksi niin kuin mahdottomaksi. Toisaalta mielikuvituskin toimii tolleen. Mutta joo, tosiaan niin kuin sanoin tässä aikaisemmin, niin en ole lyönyt tätä kuolema mysteeriä vielä lukkoon. Koska mä luulen, että mun ymmärrys tästä vielä muuttuu. Mä luulen, että mulle tulee uusia ajatuksia liittyen kuolemaan ja se mitä mä tällä hetkellä ajattelin niin ei välttämättä ole se mitä mä lopullisesti sitten ajattelin. Sen takia mä nyt vähän niin kuin kuljen 2 reittiä sen kanssa yhtä aikaa. Tavallaan pelaan niin kuin shakkia. Shakin 2 eri variaatioita yhtä aikaa. Mä kirjoitin yhteen biisiin tämmöisen tekstin, että maasta tullut, maahan palaava, meistä jokainen on. Ei se meni, se meni näin, että maasta tullut, maahan palaava, meistä on jokainen. Lasketaan lehtivuotelle ehtona elämän. Tolleen se meni. Niin tavallaan se ajatus, mikä siinä on pohjalla, on se, että elämän ehto on kuolema. Elikkä jos sä haluat elämän, niin sä saat sen ainoastaan sillä ehdolla, että sä kuolet lopulta. Niin sillä tavalla se elämä on semmoinen lahja. Lahja ja se pitää käyttää, kun sen on kerran saanut. Voisi jopa ajatella, että kaikki ei sitä saa. Tai jotkut saa, mutta se viedään heiltä pois. Jos puhutaan niinku esivanhemmista ja edeltä menneistä, tavallaan näiltä vanhalta väeltä, niin kyllä mä niin näen niiden olemassaolon. Mun isän henki elää mussa ja mun papan henki elää mussa ja mä niin tunnen ne. Ne on edelleen niin olemassa. Mä tunnen sen. Ja joskus sen voi nähdä vaikka pilvissä. Sen verran vielä tosta kuoleman pelosta. Pelosta sanon, tää vähän menee tonne pelon puolelle, mutta niin
tästä mä puhuin vähän tuossa mun ensimmäisellä videolla, että mitä on kuoleman pelko. Ja tein tämmöisen väittämän, että ne, jotka sanoo, että ne ei pelkää kuolemaa, niin ne ei puhu totta. Niin mä vähän sitä käyn nyt läpi, mitä mä tarkoitin sillä. Elikkä puhutaan kuoleman pelosta, niin sehän tarkoittaa, että pelätään kuolemaa. Ja mun mielestä ihminen ei koskaan voi päästä irti kuolemanpelosta, koska se on meidän, sanotaanko syvemmälle kuin liskoaivoihin koodattu. Se on meidän DNAssa niin syvällä, että sitä ei vaan voi saada pois, koska se sama pelko on kaikessa elävässä. Oli se sitten lehti, tai puu tai sammakko tai ihminen, niin se sama koodi on siellä kaikissa. Eli se, että jokainen elävä olento pyrkii ensisijaisesti selviämään hengissä. Ja sen hengissä selviämisen pahin uhka on tietysti kuolema. Niin se kuoleman pelko on meillä niin kuin meidän lihaksissa, se on meidän hermostossa, se on meidän kropassa. Jos ihminen heitetään leijonan häkkiin ja se ei pelkää sitä leijonaa, niin mä ihmettelen kovasti. Okei, jos se on leijonan kouluttaja tai leijonan kesyttäjä siis, niin semmoisen mä voin ymmärtää, jos se on niin kuin pelannut sen kuolemanpelon kanssa niin paljon, että se on niin kuin rohkea menemään siihen. Mutta vaikka se olisi ikänsä ollut leijonien kanssa tekemisissä ja se ei pelkäisi leijonia, mutta sitten kun sen ohimolle laitetaan ase ja sanotaan, että haluatko sä elää vai kuolla, niin se valitsee elämän. Eli se kuoleman pelko on niin monessa paikassa. Se kuolema tavallaan väijyy meitä niin monessa paikassa, että sä et pysty niitä kaikkia vastaan niin kuin ole sujuut tavallaan. Tai sä et pysty niin kuin oppimaan siitä pelosta pois, koska sitä pelkoa on niin paljon. Niin tästä syystä mä en usko, että ihminen voi olla kokonaan pelkäämättä kuolemaa. Itse muistan kerran vähän tämän tyyppisen kohtauksen, koska oltiin tuolla Norjassa kaverin mökillä. Käytiin siinä sitten semmosilla niin kuin vuonosta niin kuin tulee se joki siitä ja sitten siinä on tämmösiä pieniä lampia. Käytiin sitten, tai minä lähinnä siinä kävin sitten heittelemässä, vähän kokeilemaan, että onko siellä mitään. Ja sitten kun oltiin tulossa pois sieltä, niin se oli kevättä. Se oli sitä aikaa, kun Suomi voitti toisen jääkiekon maailmanmestaruuden. Mä olin silloin juuri Norjassa siihen aikaan. Sieltä metästä alkoi kuulua vaan aivan järkyttävä karjunta ja murina. Ja se nosti niinku niskakarvat pystyyn ja sille, että nyt lähdetään ja helvetin luja. Mä en koskaan nähnyt, mikä siellä on, mutta ei siinä ollut kuin yksi vaihtoehto. Se oli vaan niin, se meni pitkin se karjaisu. Ja varsinkin kun se tuli ihan yhtäkkiä, ei voinut niinku ajatella, koska sitä just mä sitä siinä mietin, se oli vähän semmoinen hauska tarina, kun oltiin menossa sinne. Ja sitten kaveri kertoi tarinan siitä paikasta, mikä se paikan nimi oli Björnskin, eli karhun nahka, niin, tai karhun talja, niin se kertoi tarinaa, että viimeinen karhu kaadettiin Björnskinistä vuonna 1999, tai en mä muista mikä se vuosi oli. Mä ajattelin, että onkohan, että no, eiköhän nuo karhut kuitenkin osaa liikkua sen verran, ettei sitä pysty sanomaan, että joltain alueelta on tapettu viimeinen karhu silloin ja silloin. Niin se oli semmonen kokemus, mikä
herätti sen semmoisen luontaisen kuoleman pelon. Silleen ihan tosta noin vaan. Niin mä luulen, että aika moni ihminen reagoi siinä tilanteessa samalla tavalla. Että se tulee vaan sieltä jostain syvältä, että se niinku, no ei sitä voi selittää. Se on niin syvällä geeneissä. Tai jos ei tässä tilanteessa, niin sitten jossain toisessa tilanteessa. Et kyllähän ihmiset reagoi eri asioihin eri tavalla, mutta ei mun mielestä niinku, ei voi, ellei ole niinku täysin semmoinen tunteeton, niin silloin mun mielestä voi olla niinku, ettei pelkää kuolemaa. Jos ei tunne mitään, niin ei sitä tunne sitten pelkoakaan. Et sillä tavalla mä ajattelen, että se kuoleman pelko, sehän ei ole mitenkään niin kuin jatkuva olotila minun mielestä. Että, no siis joillakin voi olla, en mä sitä sano, mutta että se ei välttämättä ole niin kuin joka päivä läsnä, niin sitä ei silleen tavallaan tajua, että se on jossain siellä. Ja mun mielestä niin kuin kaikki pelot, mitä on. Pelkohan on niin kuin ihmisen perustunne, joka on niin kuin välttämätön selviytymisen kannalta. Et jos sä et pelkää karhua, niin sitten sä et kovin hyvin niin kuin selviydy. Koska jos et sä tunnista, että se on niin kuin paha asia, niin sitten sun geenit ei jatku. Ja tällä tavalla sitä pelkoa niin kuin on käytetty hyväksi. Kun jänis näkee ketun, niin se pelkää sitä, koska se tietää silloin geeneissä se, että mun pitää juosta karkuun tai mä kuolen. Niin sitä olin selittämässä, että ne kaikki pelot, mitä meillä on täällä päässä, niin mä näen sen sillä tavalla, että kaikki ne pelot, mitä meillä on täällä, niin ne on loppujen lopuksi kaikki ne tiet johtaa siihen samaan pelkoon, eli siihen kuoleman pelkoon. Ja se vähän niin kuin jos ajattelee, että joku pelkää hämähäkkiä, niin se ei pelkää sitä niin kuin niitä jalkoja, eikä se pelkää niitä hampaitakaan välttämättä, eikä sitä karvasta peräpalloa, mikä perkele se on. Niin ei se pelkää niitä, vaan se pelkää sitä, mitä se hämähäkki voi tehdä sulle. Eli se voi siirtää sen myrkyn sun elimistöön, jolloin sä kuolet. Niin se menee tavallaan silleen välillisesti sen hämähäkin kautta siihen kuoleman pelkoon. Niin mun mielestä ihminen, joka sanoo, että se ei pelkää kuolemaa, niin sitten se ei niinku pelkää mitään. Ja niinku oikeesti ei mitään. Silloin se on tunteeton. Se ei reagoi niin kuin eläin reagoi. Mutta voin olla väärässäkin. Tää on vaan niin kuin se, mitä mä ajattelen. Ja ihan mielellään kuulisin, niin kuin, että jos joku pystyy todistamaan tämän niin kuin toisinpäin. Koska se on mun mielestä niin kuin kaikessa keskustelussa semmoinen ihan must juttu, että ne keskustelut niin kuin etenee jo. Ne alkaa jostain ja sitten ne etenee johonkin tiettyyn pisteeseen. Mutta mun alkuperäinen pointtihan oli siis se, että mitä kuolema on. Niin se on elämän ehto.